Mitkä ovat nyt fiilikset? Meillä on Husqvarna alkuun vähän logo. Ja ES sponsorien Husse ES. No niin keuli. Tässä on tää kylän tykein. Irtoako 150 heppaa. Pelkistä etuvaloista. Takarenkaasta puhumattakaan. Joo, sieltä se lähtee. Vittu ei mihinkään! Tuo on meidän salainen keulimispaikka. Jos mä kerrasin teille, niin... Joo. Joo, no. Tässä näkyy tosiaan tää huippunopeus tosta mittarista. Noniin, jatka vaan. Joo, vittu siellä! Just ei ollut! Just laittoi hanskaa! Venaa! Venaa! No niin. Se on siinä! Mitkä ovat nyt fiilikset? Antaa paska kaatua. Paskaks vaan kun ei oo oma. No niin, vedään mulla kamera kädessä, nosta se. Haisee vähän bensa. Poltetaan koko paska. Se halus vaan kuuttiin. Ei ollu eka lamppu. Eikö se oli vuoden eka lamppu? Niin joo, vastaan se vuosi vaihtaa. Kestää hetki varmaan kanssa. Joo, mitkä nyt on fiilikset? Miltä nyt tontoo? Miltä nyt tontoo? Vitun kovalle! Ehkä ei rikota enempää takalamppuja. Ehkä keulitaan vielä. Kotimatka-aika ja vaimojen luo. Vaimonen, Lolin. Kyllä ehkä paska käynnissä. Lähtisikö suuhteen? Tulpahatu irti lähti tunnettu vika. Joo, ehkä keulit! Huudata vähän! 500 hevosvoimaa! Oo, pamahti! No ei, se oli vaan vai. Katsokö me silkä? Joo, mitä? Mistä mä voin äsken?